Olin kerran vaeltamassa syötteillä ja päätinpä yöpyä Toraslammen tuvassa. Toraslammen pohjoisrannalla. Tupa on vanha sauna ja sen seinistä oikein kumpuvaa menneiden aikojen tunnelma. Kuulinpa toiselta vaeltajalta tupaan liittyvän kummitustarinan. Tuvan maita asutti nimittäin aikanaan soppelaiseksi kutsuttu erämies, joka elätti itsensä metsästämällä ja keräämällä syötteen salojen antimia. Saattoipa pieni maatilkku pukata myös perunaa soppelaisen tuvan nurkalla. Ankaruudestaan huolimatta elämä vaikutti kovin seesteiseltä kuusimetsien kätkössä. Soppelaisella oli kuitenkin synkkä salaisuus. Häneltä katosivat salaperäisesti vaimot. Perimätiedon mukaan näitä kadonneita vaimoja on ainakin kaksi. Ensimmäinen katosi jäljettömiin hänen lähdettyään synnytysreissulle. Vaimo ei koskaan saapunut lapsen päästäjän luo metsäkylään, mutta ei liioin palannut soppelaisen luo kotiinkaan. Niinpä hänen arveltiin jääneen taipaleelle metsän ottaneen omaansa. Aika kului ja asiat kulkivat omia uriaan. Pian myös soppelaisen mökkiin löytyi uusi emäntä. Elo palasi erämaan uomiinsa muuan vuoden päästä. Soppelaisen mökissä vierailevat kyläläiset ja kulkijat alkoivat ihmetellä emännän poissaoloa. Tuvan emäntä ei näkynyt, ei kuulunut missään. Asiaa kysyttiin myös soppelaiselta, mutta isäntä oli kovin vaitelias. Vältellen hän totesi vaimon vain lähteneen. Kyllästyneen kai erämaan ankaraan elämään. Selitystä kuitenkin kummasteltiin, sillä vaimo tiedettiin ahkerana ja ankaraan elämään tottuneena ihmisenä. Niinpä kylällä alkoivat puheet liikkua, josko soppelaisella olisi ollut sormensa pelissä myös ensimmäisen vaimon katoamisessa. Lisää pontta puheet saivat, kun pian huomattiin myös soppelaisen kadonneen. Huhut kertoivat hänen painuneen yhä syvemmälle pohjoiseen erämaahan. Toisinaan kerrottiin hänen kuitenkin nähdyn vielä Toraslammellakin. Vuodet kuluivat ja asia painui jo unholaan. Soppelaisen autio mökki jäi erästelijöiden ja kairankulkijoiden satunnaiseksi yösijaksi. Eräänä myöhäissyksyn yönä pitikin muuan pyyntimies asentuaan soppelaisen mökillä. Päivän rasituksista uupuneena ja syyssateiden kylmettämänä hän viritteli valkean piisiin ja lähti lammenrantaan kahvivettä koukkaamaan. Jo mökille tultuaan oli mies tuntenut omituista kihelmöintiä selkäpissään. Sumuinen syysyö loi aavemaisen tunnelman. Miehen työntyessä mökin ovesta sateeseen tuntui yö olevan täynnä ääniä. Puut humisivat tuulessa, oksat narisivat, vesi lorisi ja kämpän lämpenevät hirret paukkuivat. Mies säpsähteli joka rasahduksesta. Jokin selittämätön paha aavistus pyrki väkisin pintaan. Portailla hän meinasi jo heittää kahvinkeittoaikeet sikseen, mutta keräsi kuitenkin sisunsa. Hammasta purren nosti sarkatakin kaulukset pystyyn ja lähti astelemaan kohti lampea. Äkkiä mies havahtui. Yö oli täysin hiljennyt. Tuuli oli tyyntynyt ja sade tauonnut. Vain miehen märkään polkuun lässähtävien askelten ääni kuului sysipimeässä yössä. Yö tuntui myös kylmentyneen äkisti. Nyt metsästäjä hytisi jo niin, että hampaat kalisivat. Kun hän saavutti rannan, oli hänen tarkoituksenaan koukata kahvivedet nopeasti ja palata pikaisesti lämpimään mökkiin. Kumartuessaan veden ylle hän kuitenkin seisahtui äkisti. Lammen selältä päin kantautui loisketta, aivan kuin soutaja olisi lähestynyt rantaa kovaa kyytiä. Miestä kylmäsi, sillä hän ei voinut ymmärtää, kuka soutaisi säkkipimeässä syysyössä. Kunniallisilla aikeilla siellä ei voinut kukaan olla. Niinpä hän halusi kääntyä, mutta jokin selittämätön oli naulinnut hänet paikalleen. Kenties kauhu oli jäykistänyt jalat. Loiske voimistui ja nyt metsästäjä oli kuulevinaan jo aivan selkeästi rasvatyynenä seisovaa järvenpintaa halkovan veneen kokan äänen. Miehen sydän takoi rintaa, kun vene kuului tulevan aivan viereen. Hän terästi katsettaan, mutta näki vain mustana seisovan samettisen yön verron. Nyt oikealta puolelta kuului veneen keulan tömähdys rantamättäikköön.
Mies sai häjin tuskin udeltua tulijan nimeä loukkua lyövien leukojen välistä. Samassa hän uskoi loppunsa koittaneen tervamustasta vedestä. Siltä kohden, johon vene oli kuulunut rantautuneen, nousi valjunaisen hahmo. Se oli harmaa. Sen tukka oli kelmeän levän ja roskan peitossa. Kolttu oli repeytynyt riekaleiksi ja ohimossa oli suuri ruhje, kuin siihen olisi lyöty jollain tylpällä. Hahmon suu oli tuskaisessa irveessä ja sen veltonharmaa iho oli veden paisuttama. Metsämies yritti huutaa, mutta suusta purkautui vain kiivaana kylmään yöhön höyryävä hengitys. Kelmeä nainen käänti katseensa mieheen. Vihdoin tulija sanoi olevansa soppelaisen vaimo. Hän ei ollut kadonnut mihinkään, vaan soppelainen oli houkutellut hänet verkon laskuun. Soppelainen olikin pukannut hänet veneestä veteen ja kalauttanut airolle ja työntänyt syvyyksiin. Järkytetty metsämies ei saanut sanaa suustaan. Kun naisen hahmo alkoi tulemaan lähemmäs, palasi elomiehen jalkoihin. Hän kääntyi kannoillaan, pudotti kahvipannun ja juoksi takaisin mökkiin, minkä jaloistaan pääsi. Mökin portailla hän pysähtyi ja puuskutti. Äkkiä miehen huomion kiinnitti tuvan koliseva ovi. Hän oli aivan varma, että oli laittanut sen lähtiessään säppiin, jottei lämpö karkaisi pirtistä. Henkeä pidättäen mies avasi oven. Tulisijan edessä istui tuntematon kulkija, räsyisissä kamppeissa. Oikeaa kättään hän nojasi kävelykeppiin. Uuden tulijan oli täytynyt kastua pahasti, sillä lattia oli vesilätäköiden kirjoma. Metsästäjä astui tupaan, tuntui huojentavalta saada seuraa yön tapahtumien jälkeen. Hän toivotteli hyvät illat tulijalle. Tämä ei vastannut, tuijotti vain tuleen. Metsästäjä astui lähemmäs aprikoiden, oliko mies torkahtanut piisin lämpöön. Pää näytti retkottavan kävelykeppiä vasten. Hänen katsensa kiinnittyessä keppiin, se alkoi näyttää omituiselta. Sen alapäässä oli leveä lapa kuin melassa, välähti miehen mielessä. Samassa hän jäykistyi paikalleen. Hahmo oli alkanut kääntää hitaasti päätään. Tulen liekkien loisteessa metsästäjä katsoivat soppelaisen tuskan vääristävät kasvot. Metsämies ei jäänyt kuuntelemaan, mitä asiaa soppelaisella olisi ollut. Hän kääntyi ja juoksi pimeässä syysyössä taakseen katsomatta yhtä soittoa kylälle asti. Hänen kerrottua tarinansa eivät kauhistuneet ihmiset uskaltaneet vuosiin mennä lähellekään soppelaisen mökkiä. Se rapistui ja katosi ajan hampaan kuluttavan kitaan. Nykypäivänä vain tarkka silmäisen retkeilijä voi löytää mökin vanhat perustukset. Todaslammen rannassa seisova sauna vastusti aikaa kuitenkin paremmin. Sen ikkunat olivat rikkoutuneet ja osia siitä oli purettu ja poltettu, kun metsähallitus alkoi 1970-luvulla kunnostaa saunasta autiotupaa retkeilijöille. Tämä kunnostettu sauna seisoo edelleen Todaslammen rannalla ja se tunnetaan nykyään Todaslammen autiotupana. Tuvan valmistumisen jälkeen ovat monet viettäneet yötään tuolla. Usealta se on jäänyt myös kesken. Selittämättömät tapahtumat ovat piinanneet tuvalla yötään viettäviä. Erilaiset narinat, oven koputtamiset, kolaukset, virvatulet maanjärjestykset. Kadonneet tavarat ovat piinanneet retkeilijöitä. Pahojen tekojen piinaama soppelainen ja oikeutta hakeva vaimo siellä yrittävät olla yhteydessä retkeilijöihin. No, minähän siellä tohdin koko yön viettä. Liekö ollut niin sikin unessa, vaelluksen väsyttämänä. Mutta minua ei soppelainen, eikä hänen vaimonsa vaivanneet.